Nyt saatiin yhteydet takas. Siinä välissä ESET epäonnistuu. Näkee puntiin, niin sen jälkeen UNC hyökkäys tulee kentälle, Ryan juoksee. Mutta nyt on Jopin posti ja siellä Ryan Tujeso on jäänyt nurmen pintaan ja pitelee siinä polveaan. Pahalta näyttää siinä kuitenkin hyökkäyksen eteneminen on pitkälti levännyt Ryanin juoksujen juoksu uhan varassa. Ja nyt kun Ryan siinä näyttää loukkaava hieman pahemmin itseään, näyttäisi olevan ulos tästä pelistä kyllä, niin erittäin pahoja uutisia. Näyttäisi siltä, että sieltä Noam Calvace tulee running backiksi. Kuitenkin seuraava downilla Tom Lastunen on running backina. Tom Lastunen ottaa paljon, sieltä löytyy väylää juosta ja mukava näköinen juoksu siinä ESET, kun lähtee pitsaamaan keskeltä. Ja pallo laitetaan tuonne vasemmalle ulos. Ja näin, sillä otetaan uudet yritykset. Uudet yritykset, ja nyt olisipa mukavaa tästä hyökkäysvuorosta saada maali. Pallo annetaan Lastusen, mutta nyt ei kyllä väylää löydy yhtään. Kypär siinä revitään päästä, ja siitä tulee lippu. Se on 15 jaardia, joten vaikka pallon kanssa ei edetäkään, niin ESET ottaa tästä lipun. Katsotaan vielä, että onko päätuomari samaa mieltä. Kyllä näin on. Paha rangaistus siinä ESET:n kannalta. Näin UNC saa uudet yritykset ja samalla 15 jaardia hyvää. Ja kyseessähän on viimeinen neljännes, joten kylläpä meinaa mennä jännäksi kohta. Neljä laintahyökkää ja Noami running. Voi kun siinä snappi epäonnistuu. Siinä jostain syystä koko päivän Oskan Perssonilta on snapit jääneet matalaksi ja tämäkin tulee maata pitkin. Ja UNC tekee tämän tilanteen itsellään nyt todella hankalaksi. Täysin omilla virheillään. Sitten lähdetään heittämään. Mikko Finne ottaa pallon kiinni. Vaikka pallo nyt ilmassa lentää pitkään, niin täällä ei nyt eteenpäin montaakaan jardia tulla. Näin ollaan kolmas ja pitkä tilanteessa. Keskeltä haetaan ja oi, tuo lähellä pallon kiinniotto. Siinä pomput nelaa monen pelaajan voimin. Ja olipa siinä nyt Magnus Riihi järvää mahdollisuus ottaa tuo pallo kiinni. Riihi Mäel, anteeksi. Neljäs yritys. Ja näyttää siltä, että UNC lähtee punttaamaan.
Itse sanoisin, että nyt on melkein sama antaa kuin Esetlinen pallo 40 viivalla vai 20 viivalla. Se on joka tapauksessa pakko pysyttää. Itse olisin lähtenyt tätä 4-7 pelaamaan ja lähtemään hakemaan hyökkäyksellä voittoa, koska puolustuksella se on melkoisen työn takana, ellei tästä sitten haeta jotain kikkapeliä. Snappi epäonnistuu. Siinä nyt pelin viivyttäminen pelastaa Uanseen. Se oli se. Sen verran ja snappi matalaksi, että siinä olisi tullut kyllä Lintuselle melkoinen kiire potkasta. Joten jos joskus on onni onnettomuudessa, niin se tapahtui nyt. Nyt täytyy sanoa, että ihan varmaan en ole miten runkosarjapeleissä tasapisteissä. Teemu Lintunen pitää pallon itse katsoa, avautuuko siellä. Ei avaudu tilaa, mutta puntti on erittäin hyvä. Ja siellä Erik Irvin peittää pallon ja näin. Esetlä aloittaa hyökkäysvuorossa tuolta oman kympin tienoilta. Ja varmaan en ole miten tasapisteissä runkosarjassa pelataan. Pelataanko aina ratkaisu asti sitten hyökkäyskilpailuna vai mikä mahtaa olla systeemi? Kenties näemme sen tänään. Jälleen siinä puolustukselta kysytään isoja. Tämähän rupeaa toistumaan tämän tilanne. Entä melko hidastetulla taklauksella Mikko Lankinen tulee ja tekee tämän taklauksen. Ja mä kontan snappi, apari pitää pallon itse ja syöksyy tunne maahan. Katsotaan riittää, kun se uusin yrityksen siinä oli noin 4 ja ei riitä. Tuossa kolmas yritys ja 3 yardia. Joten puolustus pelaa itseään mahdollisuuden pysäyttää tämän hyökkäyksen. Ai ai, siinä keskeltä juosta, mutta kentällä on liina. Tämä vaikuttaa hyökkäyksen kiinnipidolta. Joten eipä ihme, että sieltä väylä aukeaa. Se ei ole kiinnipito, se on laiton jalkoihin taklaaminen. Henkilökohtainen virhe, niin tämä pitäisi olla 15 jaardinen. Siinä vain matka maaliin puolitetaan. Matka rannassa on 15 jaardia, niin kun ollaan alle 30 jaardia päässä maalista, niin tuo matka puolitetaan. Eli 13 jaardia uusiin yrityksiin. Ja nyt Jabari annetaan painet. Oi, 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 kun siinä oli lähellä tilanne. Kyllä tämä jännäksi menee. Jabari onnistuu siinä vielä pelaamaan pallon pois. Aivan kiinniottajan syliin, joka ei kuitenkaan onnistu kiinniotossaan. Kylläpä on draamaa ilmassa. Siinä haetaan screenipeliä ja kylläpä oli Uonsen onni, että tuo heitto ei onnistu. Siinä olisi menty nimittäin pitkälle. Sen sijaan 4. yritys 13 jaardia. Ja mitä todennäköisemmin Jabari lähtee pallon potkaisemaan.
hän juoksee itse ja nyt onnistuu tämä taklaus. Ja olipa siinä erikoinen ratkaisu Ezekieltä. Kuitenkin matka uusiin on melko paljon ja näin Japani epäonnistui ja aivan neljännen neljännöksen loppuhetkillä UNC saa pallon erittäin lähellä maalia. Isolla riskillä siinä Ezekiel lähti pelaamaan. Ja siellä on Juho Jäntti Raskin kentän pinnassa. Siinä voi olla jääpussilla käyttöä tämän pelin jälkeen. Ja nyt. Pikkuinen sitä Juho taltetaan sivuun. Ja näin se ihme on tapahtunut. UNC on saanut mahdollisuuden käydä voittamassa pelin. Jos hyökkäys vain tästä saa maalin aikaiseksi. Toki potkumaali myös riittää. Ja näyttää siltä, että Rajan Tuijasoa laittaa kypärän päähän sivurajalla. Joten hyviä uutisia, mitään vakavampaa polvessa ei ole. Hieno, on astunut painaa muutama jaardi. Jokainen jaardi on nyt hyväksi. Vaikka maalia ei saada, niin mitä lähemmäs maalia päästään, niin sen parempi mahdollisuus tuolla potkulla on onnistua. Ja Rajan Tuijasoa tulee running backiksi. Mikä mahtaa olla polven kunto. Rajanille pallo annetaan ja ei löydy sivusta. Hyvin Ezekiel lukee tämän ja tukkii tuon ulkopuolen. Näin ollaankin sitten kolmosen pitkätilanteessa jälleen. Nyt pelikutsun saaminen kestää ja näin UNC joutuu ottamaan aika lisän. Ja nythän onkin sitten taktisesti jännä paikkaan äänetäänkö hakemaan uusia yrityksiä tai maalia, vaikka vain mahdollisimman monta jaardia, että Teemu Lintunen voi potkasta sitten kenttäpotkumaalin haarukkaan. Monta kysymystä, kohta saadaan vastaus. Kylläpä sehän nyt juonitaan. Tässä rupeaa jännittämään, että mitä nähdään. Nyt pelataan pelin ratkaisusta. Katsotaan lähdetäänkö hakemaan paitsiota. Pallo annetaan Rajanille, mutta voi että siinä hyökkäyksen linja ei onnistu blokkaamaan. Ja tämä jää aivan torsoksi. Nyt onkin sitten jännä paikka tuosta, jos lähdetään potkaisemaan, niin se olisi noin 35-jaardinen potku maali, kyllä se Lintunen pystyy tekemään. Mutta jostain syystä tuo valmennusjohto ei Lintusen jalkaa luota. Nyt tulee kohta kiire.
Toisia on aivan vapaan Olmar Kitian, joka ottaa kiinni ja tekee tästä maalin. Siinä Persson joutuu huonosta asennosta heittämään melkoisen roikun ja kylläpä tuli hiljasta, kun pallo oli ilmassa. Kaikki jännittivät, mitä siinä tapahtuu. Ja käsittämätön teko huonosta asennosta. Tilanne on 24-14. Lisäpistepotku blokataan. Ja onneksi se nyt kuitenkin sitten peitetään. Ja siellä on joku loukannut itseään tässä tilanteessa. Siellä kentän pinnassa on Uwe Ekholm, joka kävi tuon pallon pelastamassa. Nyt toki maksaa sitten hintaa muutamalla mustelmalla. Ja jännäkseen tämä loppu menee. Nyt kerran vielä pitäisi tuo Esekin hyökkäys pysäyttää. Ja kyllä rupeaa puolustajattamaan vähän, jos Uwekin tuosta tipahtaa kyydistä. Todella hitaasti nousi sieltä kentän pinnasta. Jopa sitä palautetaan pitkälle, niin kun tämä saadaan pysäytettyä. Näin Esekä aloittaa tuosta omalta 40, ehkä 5 jardin kohdalta, katsotaan 40 kohdalta, mihin tuomaristo pallon nyt tuo 41 jardin kohdalle. Ja siitä lähdetään sitten ratkaisemaan tätä peliä. Rikkinäinen puolustus vastaan Esekin hyökkäys. Ja tästä pitäisi onnistua joko pysäyttämään hyökkäys tai kuluttamaan pelikilon loppuun. Esekin on jo 2 aikalisää käyttänyt. Ja Jabari pitää pallon itse ja sieltä nyt linebackerina pelaamana Henri Juote hänet onnistuu taklaamaan. Nää toki Esekin pitää nyt tässä kiirettä päällä hyökkäyksessä. Heittämään lähetään ja näin sieltä lyhyellä heitolla. Vai menikö tämä sivurajasta yli? Ei, se oli epäonnistunut heitto. 3 yritys tuossa, 4 jardia uusiin.
Japari pitää pallon itse ja näyttää siltä, että onnistuu menemään. Katsotaan, mihin tuomaristo spottaa tuon pallon. Tämä ei riitä uusiin yrityksiin. Näin tuossa neljäs yritys, matka uusin yksi jaardi ja nyt on pelin isoin downi tulossa. Siinä Uansella vaihto kestää. Ne ottavat aikalisän. Näin Uansella on käyttänyt kaikki aikalisänsä. Ja molemmat joukkueet pääsevät nyt miettimään, miten tästä lähdetään pelaamaan. Pelin ison downi tulossa, neljäs yritys yksi jaardi. Uskallan väittää, että jos Uansee tämän downin onnistuu voittamaan, niin he voittavat pelin. Jos ESC onnistuu saamaan uudet yritykset, niin jännitysnäytelmä jatkuu. Siellä on puolustuksen linja seisoo ja suunnittelee vielä, kun ESC pistää palloa peliin. Nyt ei näytä hyvältä. Ei oo totta! Jos puolustaja ei ole koskenut hyökkäjään, hänellä on oikeus tulla takaisin sieltä pallon päältä. Joten se saattaa olla enää, kun ne videot, katsotaan mitä tuomarista ratkaisee. Puolustaja saa käydä pallon päällä. Vaan yläkulmassa näkyy. Kaikajärin mukaan tuonne ei pitäisi olla lippu. Onko se hyökkäyksen väärä aloitus? Kylläpä nyt melkoista draamaa saatiin myös tuomariston osalta tähän pelin loppuun. Se on hyökkäyksen väärä aloitus, ensin hyökkäjä on hieman liikaa, ja kun puolustaja tulee pallon päälle, siitä tulee väärä aloitus. Joten sen sijaan kyseessä on 4-1. Saamme tilanteen 4-6. Ja kylläpä nyt menee jännäksi. Nyt muistuttakaa ihmeessä linjamiehet, että lähdetään pallosta liikenteeseen. Nyt ei missään nimessä saa hötkyillä. Ratkaisu downeja. Paitsi jota siinä yritetään. Kohta tulee pelin viivytys. Tuomari on käsi ollut ylhäällä pitkään. Ja näin siitä tulee pelin viivytys! Kippu kentällä aivan, ei siinä ESC ehdi saamaan palloa liikkeelle. 5 jääntiä taaksepäin. Siinä ESC:llä olisi yksi aikalisä laskyyni mukaan ollut käytettävissä, mutta he eivät käytä sitä. 4-11. Katsotaan, millä he lähtevät tätä ratkaisemaan. Heittämään lähdetään. Japari laittaa tämä pitkä heitto. Tämä heitto menee pitkäksi! Näin alkaa olla erittäin lähellä se tilanne, että UNC pystyy tämän pelin voittamaan vastoinkäymisistä huolimatta.
tuomarin suusta kuuntuna 2 minuuttia 11 sekuntia, joten aivan pelkän polvenamua ei pystytä pelitilaa kuuntumaan. Yhdet uudet yritykset tässä täytyy saada. Esittäjällä ei ole aikalisia käytössä. Ja melko pommin varmasti UNC tulee tässä juoksemaan. Ensimmäisenä juostaan tuo 2 minuutin varoitus, kellon pysähtyy. Mutta juostessa kellon pysyy käynnissä. Joten jos ei muuta, niin 3 juoksua. Näin pääsemme 2 minuutin varoitukseen. Ja jokaisella juoksuyrityksellä tuosta kellosta saadaan puolisen minuuttia kulutettua pois. Jaha. Niin, ESG oli yksi aika, niin se näin se olikin. Joten ESG pysäyttää kellon ja veikkaisin, että silloin siellä on päälle 2 minuuttia kellossa. Ja 2 minuutin varoituksen kohdalla pelitilon pitäisi pysähtyä. Joten jos Crusaders ei tässä uusia yrityksiä saa, niin ESG jää. Todennäköisesti lyhyellä matematiikalla noin 1,5 minuuttia aikaa. Jos taas Crusaders uudet yritykset saa, niin silloin tämä peli on paketissa. Joten vieläkin pääsemme jännittämään. Toinen yritys, 6 jaardia. Ja keskeltä juostaa, Rajamäistä yhden takauksen. Täällä päästään jaardi. Kellossa 1:58. Tuossa 3. yritys. ESG:llä ei ole aikalisia käytössä, joten tässä nyt ehdottomasti juosta kannattaa. Toki ESG lähtee pelaamaan ainoastaan juoksua pois, joten se avaisi heitolle tilan. Lähteekö Crusaders ottamaan riskinä heittopeliä? Lyömään naula-arkkuu vain konservatiivisesti juosten. Juoksemaan lähdetään. Ei nyt tämä, ei aukea kyllä yhtään tämä peli. Mutta mikä tärkeintä, pelikello pyörii. Ja täällä nyt sinänsä ei ole mitään väliä, vaikka taaksepäin mennään, koska Crusaders tulee potkaisemaan pallon. Tässä olisi mahdollisuus ottaa jopa pelin viivytysrangaistus, koska puntti menee kuitenkin tuonne syvälle ja nitistää joka sekunti sieltä kellosta. Joten en ihmettelisi, vaikka tässä otettaisiin pelin viivytysrangaistus. Mitä ihmettä? UNC ottaa jostain syystä aikalisän. Ainakin aiemmin sanottiin, että UNC käytti jo viimeisen aikalisänsä, mutta en tiedä mitä siellä sekoillaan. Tuossa aivan hyvin voi ottaa pelin viivytysrangaistuksen. Se on aivan sama, puntataanko 40 vai 45. Pallon pistetään sivurajasta yli mahdollisimman läheltä päätyä. No, on tässä erikoisempia tilanteita tänään nähty. Kellossa todennäköisesti noin 1,5 minuuttia. Joten kyllähän ESG:lläkin tuo kiire tulee juoksemalla, he eivät kyllä touchdownia kovin helposti saa. Minuutti 13, virallinen tietotoimisto. Toivottavasti puntti onnistuu. Mitä siellä nyt otetaan?
Siinä Ryanilla joku varuste rikki, hänet pitää vaihtaa. Olipas tuomari tarkkana. Tirkkevä poika. Rikkinäisellä varusteella ei saa pelata. Kutkuttavan jännittäviä tilanteita. Kunhan puntti menee päädystä tai sivusta vuosi, niin kaikki on hyvin. Oi, kun siinä on lähellä. Erittäin hyvä puntti. Kosti, pallo Kosti, siinä on Esetlien pelaajanti, se on vapaasti pelattavissa. Aivan käsittämätön ratkaisu Erik Irviniltä. Hän lähtee yrittämään ottaa pallosta koppia ja kun hän koskettaa palloa, kentällä myös keltainen liina. Eihän tämä draama lopu vieläkään. Ja se on Esetlien rangaistus, näin Uansee saa pallon. Ja tässä Erik Irvin käsittämättömästi lähtee sinne pallon luokseen ja siinä kasassa hän koskettaa palloa. Tuomari heittää pikku pussukkansa kentälle, joka tarkoittaa, että pallon hallinta on vaihtunut. Olipa erikoinen ratkaisu ja tästä on aiemminkin puhuttu, että näissä potkupeleissä näkyy mitä ihmeellisimpiä aivopieruja. Tällä kertaa kokenut Irvin ratkaise ottelun Uansen hyväksi. Ja näin Uansen ottaa polven ja tämä ottelu päättyy siihen, että vielä kerran otetaan polvi. Ja herrasmies sääntöjen mukaiseksi on puolustus ei siihen rynnistele, vaan todetaan tilanne. Uansen voittaa tänään 20-14 melkoisen jännitysnäytelmän päätteeksi. Ja näin päätuomari pikkuhiljaa poimii pallon ja nostaa se päänsä päälle. Ja nyt meillä meneekin sitten loppukausi kimurantiksi. Sarjataulukossa sekä ESR että Cruiserys ovat pelanneet 7 peliä ja ovat tasapisteissä. Ja mikäli he päätyvät tasapisteisiin. Molemmat ovat voittaneet toisensa kerran ja Indiansin kahdesti, joten myös voitettujen vastustajien vahvuus on sama. Jos molemmat joukkueet häviävät päätöspelinsä, Giants pelaa Eaglesia vastaan ja Crusaders Wolverinesia vastaan, jos käy niin, että molemmat häviävät päätöspelinsä, siellä 3 ja 4 ratkaistaan kolikon heitolla, joten kyllä näiden joukkueiden välillä draamaa riittää. Wolverines tulee voittamaan sarjan joka tapauksessa, tai runkosarjan. Ensi lauantaina Hangossa pelataan Crusaders Wolverines-peli. Siinä se jännittävä peli, että Wolverinesilla ei ottelussa juurikaan ole panosta. Voisi olettaa, että siellä leputetaan ykkösketjun miehistöä. Crusadersilla taas voitaan, voivat varmistaa runkosarjan 3. sijan, jotta kolikonheittoon ei tarvitse mennä. Uansen parhaana palkitaan pelirakentaja Sebastian Bertson. Ja vierasjoukkueen pelirakentaja Jabari Harris oikeutetusti saa heidän parhaan pelaan palkintonsa. Näin tämän jännitysnäytelmä saadaan vihdoin ja viimein päätökseen. Pahoittelut yhteysongelmista. Jostain kumman syystä tää lohjalla aina vähintään kerran pelissä. Kaikki yhteydet menevät pimeäksi. Onneksi näemme jännittävät loppuvaiheet meidän puolestamme. Kiitos tästä. Ja me palaamme asiaan ensi lauantaina Hannosta, kun Crusaders kohtaa Wolverinesin.